Hei, kato 5 minuutin päästä sun pihalle. Näet jotain ihan niinku vitun outoa. Ja morjesta vaan, se on Stadin poika täällä näin ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Tänään tehdään jotain aika... Mitäs tää nyt oikein... Tossa suhun. Joo. Otto. Kohta lähetään. Laita vittu punaisen jäljellä. Ei vittu. Mitä pukki? Tää on varmaan tosi hyvä. Nyt me voitais lähteä niinku varmaan tonne päin. Nyt pitää niinku sopia. Mun mielestä otetaan riskiä, vedetään one shot tuolla päätiellä. Tai sit vedetään verkkokaupan jälkeen, siellä on kanssa aika hienon näköistä leveitteitä. Hei, vittu okei, vedetään Veetin ohjaa. Mä pyydän, että Veeti ottaa videon parvekkeelle. Joo, toi visio. Okei, äijät. Saa lähteä. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to go. Going new and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa, deja vu, I just been in this time before. Mä sain käydä, että on liian matala. Mä olen hetkessä hittu. Näette kuva. Saat 10 €, jos menet tonne Snowkaan jäälle. Mitä? Saat 10 €, jos menet Snowkaan jäälle. Mä kuvaan PO. Kuvataan tämmösiä behind the scenes. Hei, laita rillit päähän. Sapala liiku. Ei mennä päähän. Vittu, okei. Leksa maksaa sakot. Vittu nähnytkään kytse. Joulupukki! Vedetäänkö Tappen pihaan? Joo, vedetään mun pihaan. Aja mun ohjaa. Meni jo.